vielä tässä sen verran, kun tuli mainintaa tästä eilen voittaneesta Jari Nurmisesta ja hänen aiemmasta kilpailun historiasta, niin tosiaan tuo, kun hän palasi Legendseihin, niin se oli paluu Jari Nurmiselle. Sitä ennen hän ajoi kansainvälisillä radoilla Formula 3 tonnista. Sitten hän ajoi GT-autoja muun muassa Porschella ja toimi muun muassa Arrowsin R1-tiimin testikuljettajana. Ja ajoi montakin Le Mansia, eli todella historiaa on Jari Nurmisella paljonkin takana ennen tätä Ferraria ja ennen Legendsia. Ihan ehdottomasti kansallisesti ja kansainvälisesti hyvinkin tunnettu kilpailija kyllä. Ja Legendsissä ei mikään turha kaveri, 2 vuotta ja mestari. Molemmina vuosina. Aivan, eli kyllä todellakin rattimiehestä on kysymys. Jari Nurminen ei ole aivan uusi kaveri tuolla auton rattimella. Ei todellakaan. Nurminen lähtee todella hyvin ja ampaisee monta sijaa ja nousee ylös. On tällä hetkellä jo 4. 8. sijasta nousee Nurminen ja nousee 4. Nyt on sitten on Klaus Legersen ja oliko sitten Jari Nurminen siinä taistelemassa mukana. Se nähdään